800 metriä mukana Ilpo Kuusela, Jussi Miettinen, Henri Aalto, Eero Kytölä, Reima Virkkala, Petri Nevanpää, Ari Suhonen ja Juhani Misikangas. Tänä vuonna kauden kotimaisen kärkituloksen on juossut 20-vuotias porvoolainen Ari Suhonen. Hänen kärkiaikansa 1.47.06 on myös alittanut sillä EM-kisarajan. Ja Vasalan Suomen ennätys 1.44.50, se on vuodelta 1972. Ja Kalevan kisojen ennätys Ari Paunosen 1.47.74. Ilpo Kuusela, 1.50.38 juossut tänä vuonna. Radalla 2 Jussi Miettinen, 1.50.09. Henry Aalto, 1.51.70. Sitten Eero Kytölä, viimevuotinen hopeapoika, 1.48.01 tänä vuonna. Reima Virkkala, numero 15, 1.51.66 tänä vuonna. Sitten 19 ja 19-vuotias Petri Nevanpää, 1.51.37. Sitten Porvoon Ari Suhonen, 20 ikävuotta, 1.47.06. Juhani Misikangas, joukon vanhin, Reima Virkkalan kanssa ikää 26 vuotta, on uloimmalla radalla 1.50.68. Kahdeksan miestä kisassa mukana. Ja tuo EM-kisarajahan on 1.47.54, joten Eero Kytölällä, mikäli tästä saadaan kunnon vauhtijuoksu, olisi varmasti mahdollisuuksia alittaa tuo Suomen Urheiluliiton vaatimus, mutta eipä näissä Kalevan kisojen 800 metrin juoksuissa ole 80-luvulla menty alle 1.48 vauhtia. Ylivoimaisestihan 800 metriä on hallinnut Jorma Härkönen, joka on voittanut 80-luvun kilpailut ennen viime vuotta, jolloin Ari Suhonen ensimmäisen kerran otti Suomen mestaruuden tällä 800 metrin matkalla. Nyt hänelle on toinen tarjolla, mutta varmasti Eero Kytölä tulee pistämään tässä tiukasti kampoihin. Miehet kyyristyvät lähtöön. Ensimmäiset 10 metrit on oltu matkalla ja Ari Suhonen tuolta radalta 8 on kipittämässä kohti kärkeä, mutta Juhani Misikangas nähdäkseni sinne pyyhkäisi kärkeen. Ilpo Kuusela on kärjessä numero 22. Misikangas kakkosena, sitten Jussi Miettinen kolmantena, neljäntenä on Kytölä, Suhonen viidentenä tällä hetkellä, katselee ja tarkkailee tilannetta. Ilpo Kuusela siis vie joukkoa, hänen ennätyksensä 1.48.82. Ensimmäinen kierros tullaan Kuuselan johtaessa, Kytölä alkaa parantaa asemiaan. 54.63 on ensimmäisen kierroksen aika, joten rauhallisesti mennään tuollaista 1.49. Totta kai hieman vauhti paranee ja tällä hetkellä Ilpo Kuusela on edelleen keulassa. Sitten Misikangas lähtee, Kytölä on myös siinä hyvin peesissä mukana ja Suhonen tarkkailee rauhallisesti tuolla Kytölän selän takana tällä hetkellä neljäntenä tilannetta ja parantelee sitten asemiaan, siirtyy tuonne kakkosradalle ja Kytölä lähtee spurttaamaan. Suhonen tulee keveästi perässä ja näin alkavat Misikangas ja Kuusela tippua kyydistä. Kytölä edelleen kärjessään katselee olkapäänsä yli. Ari Suhonen tulee kyllä kepeän näköisesti, mutta Kytölä pistää sitten loppusuoralla vaihdetta päälle. Suhonen vastaa ja hän ottaa toisen Suomen mestaruutensa. Suhonen katselee, aikaa ei yritetä. Siitä tulee tuollainen 1.49 loppuajaksi ja näin Suhonen maalissa. Kytölä toinen ja Misikangas heittäytyy ennen Jussi Miettistä.